voittopisteen. Joten Turunenkin on nyt kahteen viimeiseen otteluun kerännyt, joten on 0+3. Ja yleisön ulvoo sitten jo seuraavaa ja tuomarin käsi on pystyssä. Joten nyt saadaan sitten jonne perjantai-iltaan viritettyä. Pienet kokoukset. Ei tässä nyt vielä toripoliisia paikalle tarvita, niin siellä on Anton Carlson selvittämässä. Ja Mikko Kaukokarin ohjaa sieltä Kalpa-pelaajaa jäähypenkille, kun Arttu Hyry kokee kovia tilanteessa. Ja sieltä näytetään tylysti. Päätyy ovi ja ruotsalaispuolustaja Anton Carlsonille, jonka perjantai-ilta loppuu tähän. 2-13 pelattu iso rangaistus Anton Carlsonille. Kalpa pelaa tämän ottelun loppuun 6 puolustajalla. Tässä tuo tilanne sinne vastapalloon ja olkapäähän sinne taklaustilanteessamme leukaperiin. Tuossa sitten ne kolahtaa, kun Hyry kamppailee kiekosta ja Carlson tulee siitä vastapalloon ylimääräisenä pelaajana. 5 minuuttia pelirangaistus, päähän kohdistunut taklaus. Liigan kurinpito reagoi sitten tähän. Katsotaan, tänään varmasti saadaan jo nopeat tiedot siitä, kun tuo liigan kurinpito ja tiedottaminen on ottanut kilometrin pituisen harppauksen eteenpäin, niin nämä asiat menevät nopeasti eteenpäin. Aleksi Klemetti menee kärsimään tuota 5 minuutin rangaistusta, joten kyllähän tuossa nyt sitten Carlsonin tempauksen myötä tämä ottelu saa aivan täysin uuden käänteen.